Niin ja tosiaan tervetuloa taas tänne Bit B-Boys YouTube-kanavalle. Nyt ollaan aktiivisempi kuin ikinä aikaisemmin. Morjes! Toista video putka. Tässä kohtaa ei ole autoa kellekään vielä julkistettu. Se on hyvä vetää koira. Vittu koiran toimesta se auto merkille lunastukseen. Mitähän ne vaikutukset sanoi? Mitä kävi? Annettiin koiran ajaa, niin katsoin, mä en enää koske. Lillu, katse tiessä. Joo, se olisi vissiin aika lunastaa velat. Isosta suusta kärsii koko mies tällä kertaa taas. Tullut tänne Volkkarille hakemaan meille vakuu. Nyt on viimeisen päälle hiottu timantti tiedossa. Ja ei kai siinä, mennään katsomaan minkälainen pakko tuli homma. Tällainen timantti sieltä nyt löytyi. Just sisäajettu 300 tonnia mittarissa. Tähän rahaa saa tällaista. Ei oo vetää vaan. Mennään autoni sitten. Ollaan saavuttu legendariselle Rusan sellille, koska tämähän on ammattikoululaisten bensalenkkareitten löpötossujen mekka tunnetusti. Ja auton esittely hoidetaan tässä pihalla, mutta sitä ennen haetaan kupit kahvia, koska kahvi kuuluu tähän lepätössukulttuuriin. No nyt on kahvit haettu, leppaat itselleen paniini. Minkä muuten otit, minkä paniini? Kebab valkosipuli. Ei sellaista. Ainut oikein on kinkku. Kinkku salami, kun se on se. Mä en tiedä, oliko siellä. En mä tiedä. Anyway, mennään tänne esittelyyn. Lähdetään teknisistä tiedoista. Täällä on siis Volkswagen Transporter 2.4 ilman turboa. Just katsastettu 17.8.2022. Päästään leimaamaan tää uudestaan huhtikuussa 2023, mikä tarkoittaa sitä, että se varmaan unohtuu. Käyttöönottopäivä 1.2.2000 ja mittari lukemaan tällä hetkellä 317.451. Sisäänajettu. Eli käytännössä sisäänajettu. Tää on diisseli. Minä kuitenkaan ketään kiinnostaa, niin mennään eteenpäin. Autossahan on tosiaan erittäin tilava hanska lokero. Siinä mahtuu ainakin auton paperit. Näköjään kahvikupillekin on telineitä kertaa kaksi. Tätä en muuten ole aikaisemmin huomannutkaan. Eli tilaa on selkeästi erittäin paljon. Perheauto. Perheellisiä ihmisiä tässä ollaan. Radio toimii tällainen VDO-auto, en ole ikinä kuullut. Onko tuo joku laadukas merkki? Ei kyllä mitään käsitystä. On siinä MP3, kato. Se on äänentoista järjestelmä ja siinä saa muuten levynkin sisällä. Juu, 45 wattia kertaa 4. Uusin tuutta. Yksi ehku on pimeänä, se me kuultiin vanhalta omistajalta. Sen voisi periaatteessa vaihtaa, mutta se on kuulemma niin hankalassa mestassa, että pitää tehdä jalkapääremontti, mikä on anyway 30 keilan jälkeen edessä. Että vaihdetaan hehku siinäkin kohtaa. Nämä on niin lämpöisinä etelän talvet, että täällä ei mitään hehkuja tarvita. Autohan on tosiaan manuaali. En tiedä monta vaihetta on. Voisin veikata, että 5+ pakki. En ole aivan varma, mutta manuaali siis kyseessä. Herkkujahan tässä ei ihan hirveän paljon oo, että tossa on kuskin penkin lämmitinepä toimiiks. Ei, nyt ei kyllä pysty sanomaan. Se selviää ajan myötä, syssymällä. Lähitulevaisuudessa. Ja autohan on tosiaan kolmelle rekisteröity. Meillä on ideana vähän se, että kerrotaan kohta lisää meidän ideasta. Nyt siirrytään auton ulko-osiin. Joo, tässä. Tää nyt olisi sitten ulkoilta lähdetään esittelemättä autoa. Ja ensinnäkin meillähän on tällainen antenni. Hyvin on kiinni. Tässä varmaan kiristää. Joo, antenni, vilkut, ranssit, pois muutenkaan. Totta tosiaan, siis ilmiselvästi autohan on todella komea baby blue, kuinka muutenkaan. Volkkari nyt hienoimmista väreistä, mitä tähän aikaan on ollut saatavilla. Tähän rahaa tätä. Alla on 15-tuumaiset peltivanteet, jossa on aika uudet nastarenkaat. Pääsee liikkeelle vaikka vähän liukkaampaakin. Kuulemma vaihdettu uudet kurasuojat sisälle. Pikkasen repsotta taitaa olla mallia.
tarvike. Ei se mitään, kyllä me niille pärjätään. Kaksi samanväristä roskista vierekkäin. Tämä auto on tosiaan pätkämalli, joten on ihan hyvä, että on peräkoukku sekä pistot. Ei tiedä toimiiko, mutta kuitenkin on. Tämä on oikeastaan aika helvetin lyhyt auto, mutta toihan jeesaa todella paljon. Meidän pituusongelmissa niitähän riittää joka sektorilla. No niin, ja sitten seuraavaksi tsekataan peräkoukku. Tähän auto ei voi lastata tuota trukin kanssa, mutta toimii sadesuojana. Jes, mitä auto. Joo, niin kuin näkyy, tää on lyhyt malli. Ei ihan älyttömästi jää ton pitchbikenkaan jälkeen tilaa tähän näin. No eihän tää mikään hirveen iso auto ole, että kun tää on lyhkänen malli, niin tähän mitään jatko-ohjaa mua kovin hyvin viritä. Jos ajatellaan, että tässä jossain menee seinä, niin nää pyörät mahtuu tähän taakse ehkä jotenkin. Ja ottaa tosta väliseinän pois ja ettei ostaa yhdistyttävän penkin, niin siitähän tää homma lähtee, mutta siellä on kuitenkin uutta laturia, uudet jarrulevyt sekä palat. Ne tuli mukaan ja niittenkin arvo on joku 4 hunttia uutena. Joten autosta on maksettu käytännössä 1/3 jo, jos myydään nämä kilkkeet pois ja uudet renkaat saatiin mukaan Michelinin jotkut kesärenkaat. Se näyttää vielä vähän olevan pintaakin jäljellä. Morjes! Siinä on meidän velkavolkkari ja tätkän mä varmaan tuolla TikTokin puolella pikkasen rakentamaan ja ehkä myös täällä YouTuben puolella, niin päästä seuraamaan tämän meidän matkaa tän hienon vaaleansinisen Riaskan kanssa. Morjes! Jo siinä meidän kanavan toinen video ja ensimmäinen video meidän velkavolkkariin liittyen. Päästä seuraamaan tän auton valmistumista ainakin TikTokissa, BitPeepoissa sekä Instagramissa. Tätä YouTubeenkin me tehdään nyt ehkä enemmän aktiivisesti kuin koskaan aikaisemmin. Ottakaa kanava haltuun ja Leppä kertoo loppuun nopeet läpät. Vetää vaan. Yllättävän hyvä tolleen freestylina.